Hei, älä pidä kädestäni, älä pidä kädestäni, pidä ylös. Kuka helvetti voi tehdä sen niin helvetin hyvin? Sitten nimetään. Sen jälkeen kun olet ottanut sen helvetin haasteen, meillä on ollut se hyväksyntä 20 vuotta. Pitänyt pitää muovi päällä. Ja tää yksi Snoop Doggy Dogg tarvitsee työ. Ja pojat, siivosin talosi sillä välin, kun olin siellä. Siivoa huoneesi. Vie roskat. Haluan nämä nopeat hiustyttöjä täällä. Kuuletko minua? Ja älä missään nimessä anna koirien jyskyttää täällä. Tarkoitan Äläkä sekoita 8 raitaista. Yksinäinen isä. Niin paljon lamaa LPC:ssä on melkein vaikea G-O-double-G, mutta jotenkin jollakin tavalla teen funky ass hittiä, kuten joka ikinen päivä ehkä potkaise vähän jotain juustolle ja tee muutama hitti kun puhalla läpi. 2 aamulla ja 40 on edelleen hyppää, koska äitini ei ole kotona. Minulla on joitain tiiliä olohuoneessa saamassa sen päälle ja he eivät lähde ennen kuin 6 aamulla, joten mitä aiot päästää irti? Mulla on taskullinen kumeja kotona, pojillakin on. Joten sammuta valot ja sulje ovet, mutta emme rakasta niitä nyt. Joo, joten aiomme räjähtää tänään. Voi luoja jähmetyn sekunniksi, nyt pomppaa tähän. Se ei ole kaunis. Makaa takaisin. Äitini kanssa otin rahani. Rullasin pitkin katua, polttelin polttelin. Siemailin kiinniä ja menin. Makaan takaisin. Ja nyt kun mulla on joitakin paljetseja henki, miksi sulla on kupit, mutta ne eivät nyt siirry. Tällaisia asioita tapahtuu koko ajan. Sun on saatava omasi ennen kuin mun täytyy saada minun. Näet kaiken on kunnossa kun kuuntelet D. Mulla on kokaini jauhetta väärentämään musiikkia, joka vangitsee vihaa houkka. Sanoin hiti, joita puhun, kun otan juoman keskelle katua ja saa heidät takaisin tähän temppuun nimeltä saatana. Sanoin, hän oli ennen kotipoikani nainen, 80 astetta. Kun kerron, että temppu kiitos nouse näiden yläpuolelle, koska saa antaa kiitos Edi ja hän. Kun mä liityn koiraperheeseen, tunne Tuuli sanoi, että tiedät, että olen vaan. Polttelee ja polttelee. Rainto. Ja rahani jenkki minua rullati katua. Makaat takaisin rahoillani rahaa minun. Myöhemmin sinä päivänä kaverini Dr. Dre tuli läpi joukon sotkuisia raiskauksia ja paksun perseen tai jotkut muut päällä. Se sai minut tukehtumaan. Tää ei oo vitsi. Mun piti tukea vika 50 asettaa kuppi alas tango. Hän ylös varvas alas nyt, mut ei ole pysähtymistä. Koska olen edelleen popping ja Dre sai joitakin temppuja Comptonin kaupungista palvelemaan minua. Ei kirsikalla päällä. Koska kun pääsen läpi, menen suuresti huumeravintolaan. Älä hermostu tyttö, annetaan vain sen mennä. En rakasta häntä, ei ole rahan päällä ja minä loukkaannun. Röyttää sen teidät ulos millä tahansa tavalla. Mitä siellä on Mousy? Gary B oli siellä, hei hetkinen. Puhu minulle. Mikä on tää sennä mies? Etkö vitosta tiedä mitä haluat sanoa? Olen täällä luultavasti vuosia. Vauva, rentoudu. Kyllä. Kehoni mielessäni. Kaikki ulos! Aion hokea minua parempaa täältä! Mene pois täältä! Haluan kaikki ulos! Mikä vittu on vialla kädessä? Mikä vittu on vialla kädessä? Mä mursin mun sormi! Kiitos paljon katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa! Sanon sinulle, odotan sitä.